olla Sauli Peltonen. Soitan sellaan. Selloni on Giovanni Grancino vuodelta 1698. Se on hieno vanha italialainen sello. Siinä on erittäin pehmeä ja hyvin muokattavissa oleva ääni. No, Atelier Isserlis-projekti on erittäin hyvä mahdollisuus meille saada esiintyä tällaisen maailmanluokan taiteilijan kanssa ja musisoida hyvässä vuorovaikutuksessa siinä sitten. Kolme konserttia siinä on ja varmasti tulee mielettömän hienoja konsertteja ja elämyksiä. Tässä on mukana kolme luokkaa, kaksi Vuosaaresta, yksi Kaisaniemestä, ja he olivat kuuntelemassa kaupunkiorkesterin kenraaliharjoitusta muutama viikko sitten. Ja sitä ennen tähän briefasimme heitä, eli kerroimme itsestämme ja näistä instrumenteista, jotka ovat näitä OP-pankin omistamia instrumentteja. Kerroimme niistä ja vähän itsestämme.